pass in the street, bag of money in the passenger seat. Simple has been asking for me on the road from the west to the east. Way up, I might never come down, cause the coast racking up the flame out. So high, I might never come down, so what, this is my lifestyle. Mainoskatkolle palattu. Hitsuhommat aloitettu. Tää tuli työvahti-elämä on ihanaa, ai että. No ei mitään, mehit salaa tohon paikkaan ja tuohon kohta samanlainen. Ai vittu kun polttelee kentässä. Ja sit olisi sisusta nehostelua, nimittäin reikä and reikä. Jos joku ei tässä vaiheessa vielä tiennyt, niin hitsaaminen on ihan vitun paskaa. Seuraava. Vai vittu sielläkin on. Kovin monessa autossa ei ruostu sisusta tähän tahtiin. Noniin, näytä meille. Onks hyvää makkaraa? Nussii suuta. Nussii suuta. Joo, huomenta vaan. Tässä on herätty. Ystävi. Kauhea kankkunen ja nyt siivotaan vähän pihaa, pihaa tuota, ettei naapurit niin valita sinne. Saatana. Vittu mitä paskaa. Vittu mitä paskaa mä sanon. Saatana. Ei siinä. Jatketaan harjoituksia. No niin, nyt ollaan hakemassa täällä näin. Täällä on Janiasten vieraileva tähti löytyy. Ja ollaan hakemassa nyt jotain kaksipyöräistä. Ollaan ihan just perillä. Ei oo pitkä matka. Jotain paskaskootteria. Tämmöstä vähän vitu sidequestia taas, mutta joo. Kaikkea mäkin oon elämäni aikana nähnyt. Me tultiin tästä näin justaan tänne hallin pihalle. Siellä on kärry. Sitten tässä tulee joku äijä sanomaan, että joo, että jos poliisi tai palokunta tulee, niin täällä on lentokone parkissa. Mitä vittua? Okei, mä oon nähnyt lentokone. Tähän on joku äijä laskeutunut lentokoneella. Miten vittu sä ois saanut sen tähän? Mä en vittu ymmärrä. Missä se menee? Tuolla noin. Siellä se menee. Ei se edes tarvinnut. Siis vittu tää on GTA-servu. Mitä helvettiä? Joo, siinä on matukkaa. Me lähdetään nyt vittuun täältä. Nähdään sit jossain Tampereelta ja jossain siinä matkalla seuraava kerran. Mun tekis meidän hakea kaljaa kuulta. Tilanne vittu. Jarrut sano haistakaa paska. Joo, no ei kai tos pitää mun väkää kuselle ja vede käteen. Joo. Joo. Vaara Vappen. Yeah. Pälkänen saavutettu. Hei. Kyllä. Rippaa sun palleen, onks tuo kultainen ärjäksä? Ei älä mitään vitu ärjäksiä, nyt on. Damn! On vehkeitä. Kauhean vähän porukkaa kyllä. Vähän paskamainen. Vittu, mä en saa zoomattua. No niin, tulisko vittu Subaru pyörittää? Se lähtee pois, täällä ei vedä ketään. Homo. Tunnisti ne tieto jumalata jatketaan polvella. No niin, Sometimes I get a good feeling.
yeah. I get a feeling that I never had before. No, no, I get a APC Toijala, Expo. I get a feeling, yeah. Lasit päähän. Mikä meno? Hyvä. Vittu. Se on hiilikuitu. Hei, vähän se pesäpallomaan. No niin vittu joo. Mitä kuvaaja naama? Kuvaaja naama. Ajaa. Tuo on niin. Aina lähtää. Helkästi. Niin on, niin on. Anonyymi alkoholisti. On. Ei posteri, pelataan pesäpalloa. Millä pelataan? Tässä on kalja täällä. Mene tonne ja Joo, mennään. Menee päin vittua paitsi muna ja kaikki muu paskaa paitsi pussi. Näihin kuvia tunnelmiin. Vituttaa saatana. On se vettä jo. Se on vettä. Vettä.
Aha. Olisiko se vetoja sitten? Ei se. Onko vetoi? Mä tiedän. Ai! Vastausta kiitos. Mä haluan mun kortin pinko. 40, Aloja. 50, 60 €. Mikä se on mun kortin pinkoodi, kun mä en muista sitä? Mistä vitosta minä Pitäis saada tiedän? pensaa. Ne ihan vitun vammailu. Sosasolaa. Sosasolaa. Anna sosasolaa. No niin, heitetään tosta. Heitetään tosta noin katsomaan mä heitän hölön tosta. Oota, mä voin ottaa kameraa. Häh? Oliko se nimen liikaa? Siellä joo, jossain siinä. Tää on oikeastaan suoraan sun oikea muuten. Mitä vittua? Suoraan tää oikea. Siellä. On se viinaa. Kaappa sinne päin. No niin, siitä niin. On se viinaa. Ei voida paskaa. Mä olin siellä, että se on vettä, mut ei vittu, se on oikees viinaa. Se oli ihan kirkas. Tää on vittu. Vähän erikoinen maku. Onko? Okei, hyi helvetti. Nyt tulee. Tämä on Anonyymi Alkoholistien viimeinen video tältä ehtoolta. Kaikki nukkuu, kuljettajakin melkein nukkuu. Tää on nyt virallinen hyvän yön toivotus. Hyvää yötä. Ja Potteri turpakin. Ei saa sanoa noin. Hei hei. Reilu yli 7 kilometrin matka. Koppa. Älä nyt polttimo palaa päähän. Lähdettiin kävelemään. Ettiin menoi. Oi persä. Kaikkea mekin ryhdytään. Ei mitään. Tossu toiseen eteen. Ehkä me joskus kotiudutaan.